8 englanniksi, että mä en ihan nyt kuuluja puhele. Ei vielä. Juu, alkoi jo. Hei, mikä 8 englanniksi? Se alkoi jo tuo kuvaaminen. Noin. Fuck. Niin. Mitä vittu me tehdään? No niin. Hauskat kokkivideot. Hei. 80. 80. No. Otta. No niin, zero. Okei. Nyt lähti. Tää näytetään. Trinkki. Nyt lähti trinkki. Joo. Joo. Ruokalusikallinen. Noin. Yes. Koirien herille. No niin, next. Merilevä, norjalainen. 800 grammanen. Kaikkea on. Kaikkea on. Puhdasta. Zoomaa tuohon. 100% luonnontuote. Muista, että se on 100%. Ihan luomu. Valmistaja. Kennelrehu. Mun mielestä mainitaan, että se on koirilla. No kennelrehu. Niin. Kennel. No niin. Hei. Elikkä ruokalusikallinen. Samoin ruokalusikallinen. Ja Meillä sitä juoda oikeasti. Kyllä, totta kai. Siis täysterveys. Tää video on nyt niinku todiste Kyllä. siitä. Täysterveys, voit zoomata. Täysterveys, kaikki on. Hivenaineet löytyy, B-vitamiinit, sinkit, magnesiumit, kaikki löytyy. Tutkittu. Todella tutkittu. No niin. Sit vaan näin. Kato tota. Ei ole laktoosiintoleranssi vai? Sitten laitetaan maitoa. Tästä tulee hyvää. Tästä tulee ihan tosi hyvää, mä uskoisin näin. Tässä on mansikkaa. Tää on todella terveellistä. Kyllä, ja karvat rupee kieltämään. No niin, keido. Ota se kaukaa. Ja karvat rupeaa kiiltämään. Kyllä, karva kieltä. Ja ruokahalu kasvamaan ja aineenvaihdunta kiihtymään. Ja sen ylpyttäminen. Niin, nylkyttäminen. Hedelmällisyys. Kyllä, kippis. Kippis. Maistu mansikaa. Mikä haluaa? Löntisellä. Kato mitä klönttejä siellä. Tää on muuten hyvä, että survois vähän lisää. Ei hullumpaa. Ihan hyväkin. Vähän klönttistä. Maistu vähän joltain. Ota. Joo. Tämmösiä sit vaan perjantai-iltaan. Tätä niinku enemmällä viskiä, niin tää olisi ihan hyvä. Johonkin tommoseen, mikä toi on, tehosekottimeen pistäis. Mulla on vähän nuhaa, mutta haisee sitä odot. Haisee Tää haisee vähän mansikalta. niinku merilevää. Semmoisella Ja kaloja hiukan ruoalla. niinku... Onks sun nuhaa? Hei oikeesti vittu. No Haisee maistoi sitä vähän jo äsken. Hyvä maku. Tää haisee semmoisella kalaruualla. Joo. Mut se on se Tässä on se mansikka ja... Kato nyt minkä näköistä se on. Juo nyt, se on täysterveellistä. Kato Niin, nyt, sun karvat kiiltää sit. Oot kassuun valmiina. Semmoset kaikki kuulet. Nyt on niinku... Ei tän paremmin voi mennä. Kyllä. Mimmonen tuli? Nyt. Näitä. Se on niin